Tää on aina jännä paikka täällä ollaan. Jännä tuntuu. Mikäs leveä kuljetus tää on? Eihän toi oo edes leveä. Tollasen vois yksinäänkin laskea menemään ilman noita etu- ja taka-autoja. Eihän toi nyt oikeesti oo sellainen, että se nyt hirveän leveä olisi ollut minun mielestäni. Toi on taas tota suomalaista sääntöviidakon toimintaa, että saadaan tota hinnat kohalleen, niin kuin tämän päivän pörssisähkö. Ei siihen paljon ole jäänyt jäljellä. Ikävä kyllä. Tosi, tosi surullinen tapahtuma tämäkin. Ja toi autojen määrä, mitä siellä meni, se on ihan uskomaton. Uskomatonta. Mistähän se lähti? Se olisi kiva tietää. Niin kuin se silleen tietää, että ei enää tapahtu uudestaan. Se olisi niin kuin tärkeää tietenkin. Että opittaisiin niistä virheistä. On se surullista katelta. Mitä sä sanoit? Älkää käyttäkö ilotuiteita ennen kuin olette kai santoista. Niin, kyllä. Mä olisin antanut mieluummin mallille sun katsojille. Ai olisit? Joo, ja lapsille. Niin, että turvallisesti pitää olla. Joo. Totta. Tää on tommonen tullut sää. Hyvä tulla, voit pyykiskää joskus turvasääntö. Onko se hyvä vai huono se turvasääntö? No on. Kumpi? Hyvä vai huono? Hyvä. Hyvä. Jotta... Niin se suojelee meitä. Joo. Ja eiskö voisi tehdä joskus turvasääntön videolla? Mä en tiedä miten uskottavaa se olisi, että minä teen jostain turvajutuista videon. Mut voisin tehdä kyllä. Tonne kaksi se ymmärtää. Niin. Tässä on joku työmaa. Tässä on joku työmaa. Mitä nää täällä veivaa? Isoja putkia. Ahaa, toi liittyy Kymijärven voimalaitokseen. Tai tohon voimalaitokseen, noi putket ihan varmasti. No joo. Noin. Niin. Siinä mahtuis varmaan joku. Sinne mahtuu paljon vettä ja sinne mahtus tota kulkemaan kuutiotolkulla vettä. Täällä puhutaan meille Jeesuksesta. Pitäisikö mun hommata kans tuolla? Täyttää meidät! Sehän on hyvä, että tässä on hyvä ilma pitää nyt puhetta ja näin, mukavan oloinen kaverihan toi oli. Iskä, et alkaa mitä mä kommentoin tässä yhdessä. No. Saat kuulla. Meidän pitää väistää noita mus. Sää kääntyy. Me mennään sitten tänne. Tollanen kaiutihan olisi hyvä, pääsis pitämään puheita. Vaalit taas lähestyy kohtapuoliin ja tota... Iskä, et rapa, mitä mä oon... Pasi Viheraho, kunnanvaltuusto. Iskä, tässä roskia, siellä on nam. Tähän näköjään kokoontukaan, tässä on tämän... kokoontumispaikka. Tää on koko. Tuleeko sieltä ketään vai jeeks jatko? Ei kyllä se näköjään muuttu normaaliksi tää meni. Katellaan. Mut tästä taisi mennä äsken joku palma, kun me ei vaan huomannu. Odotetaan kovasti valojen vaihtumista. Valojen vaihtumista ventataan. Tänne on tullut tällainen tota systeemi. Noin nyt päästään menemään.
katsotaan. Laita roskia tuosta. Niin, hyvä, kun on tällainen turvaliesi. Mikä ei lähde päälle, vaikka kuinka yrittäisi. Ei mitään. Tää on kaatunut mehua. Mä oon vähän tahkaa. Tänne on lurahtanut mehua. Ei lähde päälle. Nää on ihan limasia nää nappulat. Varmuuden pois vielä tuosta muihin maasin. Sinne on lurahtanut, kuulkaas. Vähän se. Se ei kai ole niin tarkkaan. Heitetään toi tohon. Heitetään toi tohon ja... Hörpästääs vähän vettä. Meillähän on täällä... Tää on varmaan nyt jo... Tässä on jotain ihmeellisiä nöölejä tippunut tähän. Laitetaan se astianpesukoneeseen. Luodaan sitten vähän se täältä. Milloin mä saan tästä otettua tätä? Tää on kyllä tyhmä. Nää Palasteksin pöntöt takaa vesivahingon. Se kun jää siihen päälle, niin se on maailmanloppu. Mä en ymmärrä, miksi ei tule plasteksi pois suunnitella sitä kunnolla, sitä juttua. Niille on tuossakin kohtaa kerrottu, että miten tota raanaa pitäisi muuttaa. Se oli muuten silloin alkuun vielä silleen, että sit piti painaa, että sieltä tuli vettä. Ja tota, silloin se oli hyvä. Se ei voinut jäädä päälle. Nyt kun se voi jäädä päälle, niin tilanne on se, että tota... Se voi tehdä sen vesivahingon. Joo. Se voi sen vesivahingon, kuulkaas, tehdä. Kyllä tää nykyään on mun mielestä ihmeellinen ajatuksen juoksu monessa paikassa. Ei voi minkään. Ennen oli paremmin asioita. Siis järjen juoksu oli parempaa ennen, mun mielestä. Nyt laitetaan studio tulille, mutta... Mikä vittu siellä hyökkäsi? Tuollainen tuulet. Miksi se mun kimppuun hyökkäsi? Nää tehdään muuten syksyllä. Sille tulee parisataa hintaa. Ellei joku haluu lahjoittaa mulle ohjelmoitavia lokoja. Silleen, että tuohon löydään yksi kaappi viereen ja tota ja me tota tehdään etähallittavaksi, että mulla on lähin tietokone, mistä mä saan tän homman päälle, niin mä saan ton studion tulille, vaikka Rovaniemeltä, jos ei muualta, sellaista
suunnitellaan. Se vaatii tämän ryhmän, ton ryhmän ja mielellään toikin ryhmä tuolta vielä ajoo 3 ryhmää. Kyllä sinne varmaan se 6 ryhmää pitää rakentaa, mitkä on etäohjattavissa käyntiin. Ja sitten se vielä vaatii sen, että kontaktorit kaveriksi, koska ei niitä Siemensin lokon juttuja ei vaan yksinkertaisesti, ei ne kärjet kestä sitä rallia. Miksei tää lähde päälle? Lähtihän se päälle. Joo. Semmosta se on. Nyt odotellaan, että se kahvi siinä valmistuisi. Edes hakee sitä kahvia. Ja märkä rätti. Toi on viime lähetyksestä nimittäin ihan limainen. Ihan käsittämätöntä sikomista ollut. Märkä rätti. Tommonen on hyvä. Kakkuhan kastellaan se vaan. Vähän tippuu vettä, mutta ei kai se haittaa. Hei, sit pitää löytää toi kahvikuppi. Mistä mä löydän puhtaan kahvikuppi? Tuolta koneesta. Häh? Onko täällä? Tää on puhas kuppi. Se on taas kohta pestävä astioita. Kohta pestävä astioita. Luutalla lakasen lattioita. No niin. Mennään se tonne VIP-tiloihin. VIP-tilat. Oho, nyt pitäis lääke ottaa tänään. Taas toi nyt tohon ja... Ja pyyhitäs nää limat tästä pois. Se on aina kun jotain omenamehunkaan lotraat, niin siitä vähän sen ruiskahtelee. Siivotaan joskus vähän sen näin. Noin. Se olisi nyt hyvä. Päivitetään nyt nää tästä huvikseen. Päivitetään noin. Otetaan toi kahvi tuolta ja... Mitäs sitten hei? Meidän tarvii katsoa sitten video 01282. Me varmaan otetaan tässä nyt tähän väliin tää. Tätäkään ei saisi niinku itse kuulemma ottaa. Mut kun ei mulla varaa nyt liikuskella. Siis joo, siis onhan mulla periaatteessa varaa, mutta siis kaikki nämä tällaiset jutut tekee aina vähän kustannuksia. Miksi ihmisen pitäisi kaikki viimeiset rahat käyttää jonnekin terveyskeskuksessa kulkemisiin. Sitä paitsi eikö se kotihoito on niin kuin nykyään semmonen asia, mitä pitäisi niin kuin... Mistä tää alkaa? Mitä pitäisi hei niin kuin suositella? On mun videoedittisofta täällä. Voisi editoida huvikseen tämän päivän pätkäni tästä. En mä saa tätä auki. Miksi mä saa tätä auki? No, nyt se on. Nyt tippui jotain. Toi ei saisi mennä rikki. Sitten toi.
kallis juttu. Ja tämä. Täällä on tää piikki. Piikki pistää. Nyt katsotaan pätkän matkaa. Mä en nimittäin muista, että miten se menee. Mitä me otetaan ensin täältä? Tää auki. Niinkö? Mihin mä saan tän kuvautumaan tän meidän juttumme? Saas mä kuvaamaan tätä kameraa niinku jotenkin tähän. Nyt näkyy. Tää auki. Noin. Mitä sitten? Sitten toi auki. Tämä auki. Siitä ei tietysti ole saanut koskea. On se koskenut tääkin. Sitten tämä tulee tänne. Noin. Mitä sitten tulee? Aha, sitten tää otetaan tästä irti. Noin. Se laitetaan pois. Mitä sitten? Sitten tämä. Tästä otetaan ilmeisesti tää pää irti. Tää pää irti ja nää yhteen. Noi. Mitä sitten? Sitten meneekö tää nyt tänne? Mistä tää nyt lähtee irti? Häh? Siis tää pitää pyörittää tänne niinkö? Lähteekö tää nyt tästä irti vai miten tää menee? Meneekö tää nyt tänne? Meneekö tää nyt sit tänne? Joo. Noi. Sit meidän tarvii. Mihin se piikki tulee? Tätä ei saanut hirveästi huljutella. Hei, sitä kahvia vois välillä siemasta tässä. Sen piti olla sitten sekoittuksen jo. Noin. Tossa on toi piikki. No niin. Tässä tuli vähän oudon näköistä. No? Pitikö se vetää tohon saakka? Noi. Se on nyt tuolla.
Otettiinko tää nyt sit tästä irti? Mihin se piikki sit laitetaan? Pysyskö se siinä nyt pystys? Miksi tää on niin hirveen vaikeesti avattaviksi tehty nää paketit? Nää ei niinku aukee ollenkaan. Taas lukee, että tästä pitäisi niinku vetää, mutta hirveen hankalaksi on tehty. Tossa on toi piikki. Katsotaas vielä vähän ohjetta, miten tää menee. Miten tää piikki laitetaan? Mä katon ohjetta täältä. Meneekö tää nyt sit tähän? Ja sitkö tästä lähtee tää juttu pois. Tarviiks tätä ottaa tästä pois ollenkaan? Tuleeks sieltä mitään? Nyt sieltä lähti tulemaan. No, nyt tyrkätään se sitten. Sinne vaan, tupaan. Tää on kerran kuussa tapahtuva tämmönen välttämätön paha, mitä pitää tehdä. Ja mulla on maha huomen kipeä. Noin, nyt se on laitettu. Maha tulee kipeäksi huomenna. Noin. Selvä. Nyt on taas kuukaudeksi homma hoidettu. Mikä mä näet rupeisin näitä piikkejä muuten laittelemaan? Mä en tiedä, vaikka näitä saattais vaikka joskus tarvita. No, heitetään nyt joka tapauksessa menemään. Nyt on. Ja sit se pitää merkata tänne meidän kalenteriin. Meidän kalenteri on täällä. Meidän täytyy se. Mulla on huomenna aamuna varmaan maha sikakipeä. Se on joka kerta tehnyt mulle ton kivo. Vaikka kuinka varovasti yrittää pistää. Noin, se on nyt otettu. Tää on niitä syöpähoitoja, mitä mulla on. Ja ei voi oikeesti minkään tälle. Ei voi minkään, tää on tällaista. Kohta mä pistän kuulkaas live tulille tähän. Mun on tossa
uutta musiikkia Pasiradioon, kuulkaas. Kahvia otetaan vielä vähän lisää. Mä mietin, että millä mä ton hellan saisin puhtaaksi. Millä mä ton hellan saisin puhtaaksi? Pitäisikö se ottaa jännitteettömäksi ja ruiskiin vähän vettä sinne? Ei sekään hyvää. Jotain, siis alkoholipohjasta jotain, niin mut sekään ei poista sit sokeria, se jää killumaan sit siihen. Se on niinku se huono homma. Huono homma. Nyt näyttää pahalta. Täällä lukee, että käsitellään tullissa Kiinan pakettia. Sieltä varmaan tulee joku tullimaksu. Osaakohan ne sähköisesti käsitellä tämän homman? Silti se on halvempaa muuten tilata sieltä, kun ostaa täältä saakeli. No, nää on nää. Tämä on oikeasti, tämä on vähän mun mielestä ristiriitasta, että tämä niin kuin rokotetaan ja verotetaan ja sitten pistetään kaiken maailman turhaan paskaan sitä rahaa. Suomalaisilla olisi oikeasti helkutin hyvä olla, jos tota... Meillä olisi vähän erilaiset päättäjät. Tää on, Suomi on, suomalaiset on aivopesty kansa. Tällainen tää on. Mut hei, kohta mä rupeen editoimaan nimenomaan tällä koneella. Välillä tälläkin voidaan vetää. Sähkö on nyt ihan sikakallista siinä mielessä, mutta... Mut kun meillä on täällä tällainen Temusta tullut muistikortin lukija, niin täytyyhän sitäkin käyttää. Hei, kiitos kun seurasit.